Nyt mä laulan Roinatani. Ja ne, ketkä pilkkaa mua. Niin, jos tykkäätte tästä, niin voin olla iloinen vähän. Joten kattokaa tää video. Jou, katso mun haueriin, mulle naurettiin, mutta ei naura kukaan enää. Salitreenit on toinen toista hauskempi, Matti Juhani Kammatsuonen näytä miten se tehdään. Eka kertaa salilla oli lihava aivan pihalla, se on suklaata kunnes Salon Terminaattori ihailla. Halusin lihasta, tanko oli ilmassa. Ikea vedettä, ei mikään ole ilmasta. Myrkyt maksaa tuhansia, meni ja rahaa tulla, sinne tarvii multa pelkki tulos laittaa turvatkin. Hamman puolesta mutan treeni saadaan tuntumaan, ei oo aikana sen saanti käydä runkulla. Rakkaudesta olen tehnyt tästä elämäni, menetimme emäntäni sanoi semmos, että haukka vedä väliin loppupeleissä. Menin vastaavasti lähin salille ja menen eka kertaa Roinataniin. Anna treeni muuttuu lihaksiksi, keho kasvaa ja kasvaa ja kasvaa, niin kuin Armolden Golden siksi. Ei oo tullut vielä mitään vastaavaa vasta. Treeni piikki ja lepoa, puolivaloilla, vaan täydellä teholla. Matti Juhani ja Roinatan uskalla kokeilla. Se tekee susta voimakkaan. Mä vedin testo niinku motherfuckis hörhö. Mä tahdoin olla ihan vitun iso mörkö. Mä vippasin kun pissen kippasi ja kamansaanti oli helppo niinku vesi lapselta tikkarin. Sit mä dikkasin jaakat kuollasin ja katso mun haukkaa ja kiinno. Sen huuliaan sen nuolasi, hakkani on kun anna kuhan 150 kiloa pennossa, ei puhutella painavana. Pasera termin, Roinatan kuomat mä voimamakkaan juon ja toisaalta otan, että joku tulee haastaa pääsen paskaa. Mä sutonti itkee ja pyöri ennen kuin joudut sairaalaan. Mä pidin taukokamas, mut ei se kannata. Taukomatta kasvaa habo ja rohkee kammalta. Matti ja Roinatan kamasta nauttien piikki suora hanuriin, tissin sekä hauikseen. Treeni muuttuu lihaksiksi ja keho kasvaa ja kasvaa ja kasvaa niin kuin Armolden Golden siksi. Ei oo tullut vielä mitään vastaava vasta. Treeni piikki ja lepoa ja puolivaloilla, vaan täydellä teholla. Matti Juhani ja Roinatan uskalla kokeilla. Se tekee susta voimakkaa. Mä lopetan tän nyt, koska en muista enää oikein, mutta nyt mä voin esitellä mun uuden frisbeegolfin, kun harrastan frisbeegolfia. Ja tämmönen E-Athle. Ihan normaali aito, vähän käytetty. Että tämmösiä nyt tällä kertaa. Ja sitten seuraavan videon, no en tiedä, mutta ehkä tänäänkin jopa voin tehdä, jos teitä kiinnostaa, mutta näkemiin.